test, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että kuka tahansa, jolla hanttia tai promilleja riittää, siis doping-testi ja promille mittausta ei suoriteta, voi ilmoittautua tuonne tiskiukan koppiin. Painorajaa ei ole, eli avoin painosarja tuonne nyrkkeilykehään nousta. Ja nämä ottelut suoritetaan nyrkkeilyn säännöillä, eli potkia ei saa, vaan käsiä käyttämällä, siis 14 unssin kintain peitetyin käsin siellä sitten hutkitaan. Ja otteluaika on 2 kertaa 2 minuuttia. Ja nyt saadaan ainakin homma käyntiin, koska meillä on 2 ilmoittautunutta, mutta lisää siis mahtuu edelleen ne teistä, jotka tuntevat itsensä vahvoiksi tai kamppailu-urheilun ystäviksi tai taiteiksi, niin voivat ilmoittautua tuonne tiskiukan koppiin siis ilman turhia painorajoja. 2 kertaa 2 minuuttia. Ja jotta saamme tänne myös oikeutta, niin Elävän ammattinyrkkeilyn liitosta on kutsuttu kehätuomariksi Jaakko H. Löfgren. Tervetuloa. Koska meillä ei ole kommia, niin aika luetaan tästä kehän vierestä mikrofonista, eli aika on se sitten se taikasana, jolla lähdetään liikkeelle. Onko kaikki valmista, kehätuomari? Kyllä. Siis pelkän apua oli Kari de Mulde Pajunen ja Markus Retekoon. Se on sitten sitä paljon kuin... Simo, ja Bulldog halusi kysyä, että koska Retekoon on vieriksi vaihtanut vaipat, mutta se selviää varmaan aivan hetkisen kuluttua. Avustajat kehästä. Ensimmäinen erä. Aika. Come on!
Arenan illan ensimmäinen ottelu päättyy. Kunnon aplodi Kari de Muro Pajunen ja Markus Verkko. Niukasti molempien tuomareiden mielestä voittaja on Markus Verkko.